Tervetuloa Video Unboxer Season 3, jakso 18. On perjantai-ilta ja vähän rentoudun tässä työviikon jälkeen ottamalla vähän olutta tässä. Ja mikä sen mukavampaa kuin puhua sitten vähän samalla videokaseteista. Joo, huomennahan on TUF eli Trash ja Underground Film Festival ja sitten on kovat bileet. Siellä näytetään hyviä elokuvia ja pidetään hauskaa ja sitten sitähän varten tässä nyt sitten vähän valmistaudutaan. Mutta hei, kuulkaas. Ennen kuin mennään itse asiaan, niin ajattelin teille esitellä vähän taas videospacea, koska siitähän te pojat tykkäätte. No niin, hei, suokaa mulle anteeksi, tekniikka vähän petti, mä en pysty suoraan jostain syystä nytten kaappaamaan suoraan tietokoneen ruutua, ja mä joudun kuvaamaan sitten tätä niin kuin, ruutua sitten tälläin niin kuin kännykällä. Mutta kyllä te näette, mitä mä tässä teen, ja sen takia, miksi mä halusin puhua teille, on se, että niin kuin nyt Videospace on uudistunut ainakin tämän elokuvasivun osalta, että tää on niin kuin ensimmäinen suuri tämmönen saittipäivitys. No okei, mitä meillä on uutta tässä? No, tässä on meidän, on esimerkkinä Texas Chainsaw Massacre, ui, huippuvilmi. Mutta se, mikä on tässä erilaista, on se, että niinku kaikki tiedot on nyt niinku samalla sivulla, eikä minkään niinku välilehden takana. Eli tässähän näkyy elokuvan julkaisut, 17 kappaletta, ja nyt kun painetaan tästä näytä 17 eri julkaisun, niin meillä on tämmönen siisti hakukenttä tässä, eli sieltä näkyy aika paljon tästä leffasta Videospacessa jo julkaisua. Hienoa työtä kaikille katsojille, ja hei, tulkaa toki itsekin lisäämään omat julkaisunne, ja tulkaa lisäämään ne niin kuin omalle listalle, niin voitte kerätä omaa listaan. Mutta hei, se mikä on tästä ehkä edellisestä versiosta monella jäänyt näkemättä on se, että näitähän voi järjestää, tiedätkö, niin kuin esimerkiksi, mä otan tässä nyt satunnainen järjestys. Okei, se niinku heitti nää julkaisut satunnaisesti tällä. Vau, siellä on DVD-tä, Blu-rayta, jaadi. Sitten voi ottaa niinku aakkosittain. No, sillä nyt ei ole paljon väliä tässä tapauksessa, koska kaikkien nimi on Texas Chainsaw Massacre. Ja sitten voidaan suodattaa, että näytä vain Blu-ray-levyt siitä. Sekin onnistuu kyllä. Hei, menipäs tää rumasti tonne alas. Täytyypä vielä vähän bugata. Vähän debugata, koska niinku tämähän ei missään nimessä ole valmista kamaa. Joo, mutta siellähän meillä on kuule, nyt se näyttää vaan Blu-ray-julkaisut tälläin. Ja sitten tästä saisi niinku leikatut ja leikkaamattomat ja tälläin näytettyä. Mutta tajuatte pointin. Ja hei, sitten tässä on hienompana tää. Otetaan tästä, kuulkaa. Otetaan nauhajulkaisut vaan. Blu-ray pois. Eli nyt se näyttää vain nauhajulkaisut, ja sitten otetaan tästä, että kylkinäkymä esimerkiksi, niin sitten näyttää niin kuin olisi hyllyssä. Sen takia se näyttää tällain näin, että koska niin kuin niissä ei ole koko kantta skannattuna. Jaa, mutta sittenhän saa etukansinäkymää ja takakansinäkymää saa. No, näissä ei ole takakantta, mutta niin kuin tajuatte myös pointia. Sitten myös tietysti infonäkymä, missä näkyy levittäjätä tällä. Ui, kuin hieno. Oi saakeli. Se oli julkaisut-osasto sinne. Sitten tässä on elokuvan yksityiskohdat, Akanime, tuotantoyhtiö, IMDb, IDtä. Sitten tässä on kuvat, eli oikeastaan niin kuin, siis kaikki julisteet ja julkaisujen kuvat löytyy täältä, ja kun painaa vaikka tosta, niin bam, se avaa kokonaisen kuva. Ja tää on mikä on hienoa, että täällä on näitä isoja kuvia näistä kansista, niin pääsette sitten ihastelemaan, kyllä vaan. Joo, ja sitten niin lisää kuvat, te voitte lisätä tänne kuvan niin kuin, joko koneelta, tai sitten niin kuin suoraan copy-pasteamalla niin kuin urlin tähän netistä. Huom, vain JPEG-kuvat käy. Ja sitten tästä voi valita juliste, stilkuva, muu markkinointimateriaali. Kaikki on mietitty. Ja hei, sitten vielä on hienompana, tässä on videot. Eli mulla on täällä kaksi videoa Texas Chainsaw Massacresta. Siinä on traileria ja sitten joku dokumentaari. Mutta nyt videokin näkyy tässä hienosti sitten tässä samalla sivulla. Ja sitten tää omat listat merkinnät on siinä niin kun, eli nythän täällä on joku katsellut, että kyllähän tämä eri lailla elokuvissa toimii kuin kotona Töllöstä. On katsottu 11.1.97 vuonna Niagarassa. Vau, historia. Historian havinaa, mutta tästähän voi sitten hienosti lisätä omalle listalle, jos siltä tuntuu. Sitten mulla on täällä katsotut filmit ja sarjat, katsottavat leffat ja laatuleffa
kerhon tärpit, eli voi luoda omia listoja sitten. Ai, ai. Jees, mutta hei, tälläin tuota noin, niin halusin teille esittää tämän uuden elokuvasivun. Ja näytetään vielä tää, kuinka mä lisään tänne kamaa. Eli mä menen Mad Dog Killer. Näytetään vielä tää, että mä oon tässä Mad Dog Killerin leffa sivulla. Eli mä eilen kattoin tää, ja nythän mä voin helposti lisätä tähän. Lisää omalle listallesi. Watched Films and Series. Joo, mä annan tälle kuule 7. Tää oli aika hyvä filmi. Ja mitäs mä kirjoitan kommenteissa? Kunnon sliatsea. Niin kuin sitä vain Italiassa 70-luvulla osattiin tehdä. Joo, ei se sen kummempaa vaadi. Ja sourcena oli Blu-ray-levy. Ja eilen mä sen kattelin, mä vaihdan päivämäärän tosta lisää, boom, ja se on siinä. Se on siinä, sen enempää se ei vaadi. Ja nyt täältä kun mennään alaspäin, näkyy taas muuten hienosti julkaisut. Tässä oli Kuolemaitunen lakia ja joku France-video ja sitten tota noin niin kuvat ja videot. Tästä näköjään mä oon tehnyt Unboxer-videon, joten se näkyy täällä, koska mähän käsittelin tämän tota noin, niin Kuolema ei tunne lakia VHS tuossa vähän aikaa. Mutta täällä näkyy mun mahtava arvostelu sitten näkyy täällä omilla listoilla. Eli... Mutta joo, tosta näette, niin kyllähän se on ihan helppoa. Menkää kuule kaikki tutustumaan sinne ja tota noin, niin tehkää listoja. Jees. All right. Unboxer-visio aktivoitu ja sitten taas jotkut valittavat, että no taasko se pisti sen sillain, että se kuvaa vaan omaa naamaansa, mutta mä nyt kuvaan tällä, koska niin kuin ainakin niistä palautteista 3/4 on sanonut, että se on hyvä juttu ja tota noin, niin mä en kyllä muita tiedä tämmösiä V-logaajia vai mitä YouTubeareita vai mikä tuuppareita nää nyt on, niin tota, joka käyttäisi tätä tämmöistä jaettua visioa, jotta tällä mennään sitten. Mutta, nyt on liikaa jauhettu paskaa, nyt aletaan katsoa kasetteja. Ja mitäs meitä löytyy? Mitä vittua? Aida Metropolitan Opera, mitä vittua? Tää on joku saatanan opera musiikki, no okei, että... En tiedä, mistä tämmönen on tullut. Tää ei kyllä kuulu unboxeriin tohon noihin juttuihin. Kyllä niinku yhtä. Hype! Nuorisomusikaali! Hyi helvetti. Mitä helvetti. Ja Suomen kunnallispalvelu on tämmöstä julkaissut. No, kyllä tää on tuttu kasetti. Mä oon monta kertaa nähnyt joskus aikanaan tätä liikku kyllä niin jossain divareissa, mutta niinku... Ei. Nuorisomusikaalitkaan ei kyllä kuulu. Kuullut tota unboxerin pari. Olet kohta nainen. No niin, selvä homma. Mikäs tää tämmönen Sesam-video, joku tämmönen, jaha. Tää taitaakin olla, ei tää olekaan mikään draama-elokuva, niin kuin mä aikaisemmin kyllä niin kuin vähän aavistelin, mutta tää taitaa kyllä olla sitä itseään, mutta niin kuin K-16, eli voimme siis olettaa, että, tai siis tiedämmekin sen jo, että tässä on kyllä kysymys sitten niin kuin pehmoerotiikasta kyllä. Olet kohta nainen on elokuva nuoren tytön ja hänen kahden ystävänsä kasvamisesta naiseksi erään kesälomaviikon aikana. No niin, sehän on hienosti sanottu siitä, että sitten kyllä nussi. Joo. Sitten hei, meillä on täällä Suomen kunnallispalvelua lisää, mutta nyt puhutaankin jo vähän mielenkiintoisemmasta kasetista, eli Buster Keaton, kenraali, The General, joo. Eli ne, jotka eivät tiedä Buster Keatonia, niin eivät tiedä kyllä kauheasti filmeistä muutenkaan mitään, koska siis Buster Keatonhan oli tota noin niin 20-30-luvulla, niin oli yksi filmi, kuuluisimpia filmitähtejä, ja tää lienee hänen kuuluisin elokuva, tää kenraali, missä sitten se veturi lähtee jotenkin sitten niin kuin käsistä ja tällä. En ole kyllä ikinä muistaakseni kyllä nähnyt, joten tää kyllä tarvii varmaan katsoa ihan jo niin kuin yleissivistyksen takia kyllä. Ja lisää klassikkoa.
Dr. Galigarin kabinetti. No niin, siinähän on kova filmi, saksalaista ekspressionismia parhaimmillaan. Tämä on kyllä nähnyt, siitä ei kauhean monta vuotta ole, kun tämä oli tuo Niagaras. Meillä oli Cinemadromessa, oli tämä live-säestyksellä, ja olihan se, voi pojat, onhan se makea kokemus kyllä. Mutta enpä kyllä tiedä sitten, jaksaako tätä videolta sitten katsoa, että siinä niissä live-säestyksessä, näytöksissä, niissä on kyllä ihan oma tunnelmansa, että näin. Mutta joo, kyllä, tämäkin on Kenraalin tavoin, on kyllä niin kuin yksi klassikko filmeistä, mikä on jokaisen nähtävä. Sitten, Punainen katu. No niin, tää on kans jotain tämmöistä vähän vanhempaa. Onko näistä, nää on jostain Euran kunnan kirjastolta, ne on sieltä pöllitty tai ne on sieltä myyty sitten, joo. Että kirjastojen filmi. Näköjään tääkin oli tää. Kalikarikin oli Euran kirjastosta. Joo, toivottavasti Euran kirjasto ei odottele näitä takaisin, nimittäin laina-aika saattaa olla kohtalaisen paljon ylittynyt. Joo, tästä en tiedä mitään, mutta ohjaajasta Fritz Langista tiedän, että Fritz Lang on muun muassa ohjannut ei Kalikarin kabinettia, vaan Metropoliksen ja Nosferatu, kyllä. Olisiko meillä sitten Nosferatu? Ei, meillä on Paholaisnainen. The Strange Love of Martha Ivers. No niin, Euran kunnan kirjastosta tämäkin joku hieman vanhempi elokuva, jos näin sanotaan hienosti. 46 vuodelta, joo. Ei, mun mielestä ei kyllä nämä 40-luvun filmit tai 30-luvun, ne ei ole sillain ihan kyllä niin kuin mun, jopa mullekin alkaa jo olemaan vähän liian vanha, että jos mennään 50-luvulta alemmaksi, niin sit alkaa kyllä olemaan tosi painava syy, että niin kuin mä semmosia sitten kattoisin, mutta niin kuin, se on vain minun mielipide. Sadeaika. Jaaha, miltäs vuodelta tää tämmönen on? 32, mustavalkoinen, joo. Onkohan tässä edes ääni? Todennäköisesti on. Joo, myyty kirjastokäyttöön. Joo, no suotta mä yritän mitään siitä valehdella, koska en ole siinä kauhean hyvä, koska en ole nähnyt enkä tiedä tosta filmistä mitään. Mutta uhuijui Sorceress! Pimeyden ruhtinaat. No tästähän mä tiedänkin jo aika paljonkin, että tää on Jack Hillin elokuva, ja tässä on nää jokut Playboy-kaksoistytöt sitten näyttelee tässä barbaari-elokuvassa, ja mitähän tää on vuodelta, olisikohan tää jostain 80-luvun alusta tämä, eli Conan Barbarin vanavedessä tehty elokuva, mutta tää on niinku kämänen omaksi video julkaisema, että näillä pahvikansilla, jotka joku on vielä editoinut tällainen niinku tämmöiseen muovikoteloon sopivaksi, mikä on nyt ihan ok ratkaisu varmaan, mutta siinä kuitenkin on teurastettu tämä alkuperäinen koostumus sitten. Joo, ja tämähän on nyt tupla kappale kyllä, että multa löytyy toi Nordic Video vuokrakasetti, mikä on huikeesti harvinaisempi. Mä oon tainnut yhden jo tämmöisen pahvikantisen myydä, ellen kaksikin joo, mutta tässä nyt olisi taas jollekin halukkaalle Pimeyden ruhtinaita sitten niin kuin ruhtinaalista korvausta vastaan. No ei vais, en mä kauheasti kehtaa tämmöisestä pyytää. Mutta jos joku tarvii Jack Hillin Sorceressia, niin ei täältä löytyy. Jees, Laki ja epäjärjestys. Ernst Borgnine ja Carol O'Connor. Joo, Casino videon julkaisu ja ikäraja on K18, mikä on varmasti huikeasti ylilyöty, mutta anyways, taas kasetti, josta en tiedä mitään, ja elokuva, josta en tiedä mitään, mutta kuitenkin pieni koppanen, joten ei varmasti mikään älyttömän haluttu kyllä tämä on sitten. Tämä on millään tasolla sitten, näin luulen minä. Oho. Sitten hei, meillä on Kalterinuket. Tää mulla varmastikin on jo. Town of Movie Stars. Beverly Hills Hollywoods on tää julkaisija. Mä oon aina jotenkin naurattanut tää Beverly Hills Hollywoods. Ja mikä toi tämmönen hirveä niinku tsunami on, mikä on tuhoamassa koko niinku kukkulat sitten. Että tää on niinku joku tosi hieno niinku logo-idea tää. Mutta niinku, mä oon ihan varma, että tää elokuva ei ole niinku vittu käynytkään Hollywoodissa tai Beverly Hillsissä. Että niinku, tää on varmasti, muistaakseni tää oli jotain italialaista tuotantoa. Joo, mulla se varmaan tuolta löytyy jostain, mutta niin kun, joo, ei ole todellakaan amerikkalainen elokuva. Naaras Babylon, joka karmiva realismi iskee katsojan kuin sokki, kovin rohkein kaikista vankilakuvauksista. Kiidutetut, ärsytetyt, miehennälkäiset naiset, valmiina kaikkeen tyydyttäkseen vapauden halunsa ja kiehuvan himonsa. No, täytyy myöntää, että Beverly Hills Hollywoods miehellä on ollut kyllä
hyvä visio tässä takakannen tekstissä sitä kirjoittaessa. Joo, I like it. Sitten taas tuplakappale, että tääkin löytyy Hissi Hissen. Tämähän on hauska Dick Maasin ohjaama hollantilainen kauhuelokuva. Siis Hissistä, joka tulee siis siihen asennettu joku tämmönen uutta solutietokonetekniikkaa, ja sitten tää Hissi tulee itse tietoiseksi ja alkaa murhaamaan ihmisiä. Ihan hauska pikku elokuva. Ja mulla on aikaisemminkin just tää just Warner Home Videon myyntikasetti. Tää tarvitsee isokoppainen vuokraversio kyllä jostain pierästä kyllä joo, koska niinku nää on aika... Nämä on vähän tämmöisiä. Joo, mutta hei, jos joku kaipaa tätäkin, niin ei muuta kuin viestiä videospaceen. Sitten mulla on Noidat, mä tämän päivällä kerkesinkin jo kaappaseen, eli Jack Nicholson ja Susan Sarandon ja Michelle Pfeiffer ja Cher näyttelee tässä elokuvassa, jota minä en ole ikinä nähnyt. Olen toki tietoinen tästä elokuvasta ja varmasti, koska tässä on Jack Nicholson ja Michelle Pfeiffer, se varmasti on ihan hyvää katsottavaa, mutta en nyt muista. Voi olla, että on nähnyt joskus telkkarista, mutta niin kuin en ainakaan tällä vuosituhannella ole nähnyt sitä, että siitä voi olla kyllä ihan varma. Ja Kämänen myyntikasetti Warner Home Videolta, tästä löytyy varmasti mustakantinen isokoppainen vuokraversio, mutta valitettavasti tämä ei ole se. Vaikka sisällöllisesti hän se ei poikkea juuri ollenkaan. Ui, Leo Fong, vittu low blow, vittu tappava nyrkki, tääkin on tupla kappale. Miksi helvetissä mä oon ollut niin huolimatta, että mä oon noin monta tuplaa päästänyt seulasta läpi. Mutta joo, mä tein tossa niin kuin varmaan pari vuotta sitten tein oikein Leo Fong spesiaalivideo, jos löydätte se jostain tuosta YouTuben syövereistä, niin tästäkin mä heitän paljon enemmän juttua. Mutta niin kuin low blow on todellakin niin kuin videooppaan äijää lainatakseni on kyllä tekijöidensä todellinen low blow, ja mä voin olla kyllä osittain aika paljon samaa mieltä. Mutta siis kansi on tosi siisti ja niin tää teksti on tosi siisti. Kun ylivoima on sinua vastassa, lyö ensin, lyö kovaa, nyrkillä. toi on kyllä niinku, joo siis niinku, en tiedä, siis niinku, mun täytyy vaan sanoa, että bravo, hieno teksti, erinomainen teksti kyllä, että siinä on välähtänyt jollain kyllä, mahtava, I love it. Sitten, joo, tää näyttää kyllä tosi masentavalta tää laatikko, oho, jaa, mitäs? Mitäs? Tää on Alaston iltapäivä. No niin, en viitti kauhean lähelle zoomata, koska niinku sit heti varmaan joku Facebook ja YouTube algoritmit pongaa tästä niinku tuhmuuksia ja bannaa koko videon sitten. Mutta joo, tässähän ollaan taas niinku asian ytimessä, että niinku K-16 behmopornoa on sitten luvassa tässä Naked Afternoon elokuvassa, joka on rated S for sex. Joo, harjoittelu tekee mestarin ja uudet tähdet pääsevät valkokankaalle. Noni, I bet they do. No, mä tykkään tästä kannesta, tää on kyllä, tässä on, siinä on hyvää visioa kyllä. Ui, nyt on kova vittu, men of action, saatana, saalista ja Rutger Hauer, perkeleen vieköön, se on kyllä perkeleen kova äijä. Ja, tänään mä kaappasin tänkin tossa, ja sitten kun sinä vähän silmäilin, kun se pyöri siinä, niin vaikka mä oon pitänyt tätä vähän sellainen keskinkertaisena filminä, mutta mä en ole nähnyt tätä pitkään aikaa, ja sitten mä huomasin, että tässä on heti tämmöistä niin kuin tosi kovaa särmää, kun siinä on Rutger Hauer, ja siinä on hyvä tämmöinen set design, että tää sijoittuu tommoseen veden upponeeseen siis ilmastonmuutoksen aikaiseen jälkeiseen aikaan, ja Lontoon on puoliksi upponnut tulvavesiin, ja sitten siellä on tämmönen joku ihme saatanan tyylinen olio, mikä se saalistaa ihmisiä, ja Rutger Hauer on kova kyttä, joka haluaa sitten tappaa tämän, joo. Mutta niin kuin tuli mieleen, että tämä kyllä pitää nähdä uudestaan, koska niin kuin, vaikka, niin kuin sanoin, niin en pitänyt sitä kauhean erikoisena filminä aikanaan, mutta niin kuin, kyllähän nyt tämän päivän pulla myös filmien aikakaudella, niin tässä on varmasti kyllä niin kuin asennetta enemmälle kuin tusinalle nykyaikaisia mukakovia elokuvia. Jees, split second, kyllä. Sitten hei, jaahas. Haiskahtaa vähän kyllä niin kuin taas aikuisten filmiltä. Varsinkin kun pääosassa näyttää olla Nina Hartley, Barbie Dahl, Nina de Ponca. No niin, tässä on
tuossa on kyllä hieno kansi, että tämä on joku tämmöinen, varmaan tämmöinen agentti-seksi-elokuva. En jaksa lukea takakansi, teksti on liian pientä. Mutta niin kuin, joo, sitä itseään siinä on kyllä. Boxing's greatest knockouts. 22 KOs. Okei, urheiluvideot ei kuulu unboxerin videoihin kyllä ollenkaan. Ja sitten loistavat Bakerin pojat. Okei, Michelle Pfeiffer on säkeneuva, mutta tämä on, siis tämä on nyt tämmöistä mainstream, uudehko mainstream-elokuvaa. Minähän vuonna tämä on julkaistu? Varmaan, no 2000, tasan 2000 vuonna. Tämä alkaa olla jo sitä, sitä aikakautta, että mä en kyllä kauheasti jaksa keksiä. Varmaan ihan hyvä filmi vuodelta 89, kun se oli vai mitä se oli, mutta niin kuin, joo, 89, mutta niin kuin en mä jaksa, kyllä en mä. Sitten Mountain Top Motel, helvetin yleinen kasetti, helvetin paskaleffa, Junomedian kasetti, leikattu, ja jostain syystä multa löytyy tää Anchor Bayn tupla DVD:llä, missä on myös Initiation-elokuva, jos en väärin muista. Ja leikkaamattomanakin kyseessä on erittäin paska, erittäin keskinkertainen slasher-elokuva. Ei sitä sen enempää. Ja kämänen pienikoppainen julkaisu, niin kuin roskiskamaa. Onpas, tää on kyllä niinku huonoin satsi kyllä niinku vittu vähän aikaa, voi vittu. Mallikelpoiset, jaha, kasinovideo. No niin, nyt sentään ollaan kasinovideossa. Eli toisin kuin nämä on jotain näitä tota 90-luvun kasetteja, niin nämä kasinovideot sentään saattaa olla niinku 80-luvun puolella julkaistu. Mutta ilmeisesti tääkin on niin, tota, noin, niin jonkinlainen seksikomedia tai jotain. Olisikohan tää softcore sitten? Todennäköisesti. Vaikea sanoa kyllä niin kuin tältä pohjalta. Kyllä se varmaan on. No, mutta tässä on sentään yritystä. Tässä ainakin yritetään naamioida. Ei naamioida niin kuin oikeaksi filmiksi, mutta niin kuin, no, en tiedä. Voi olla tätä on ihan oikeakin filmi. No, semmoset. Joo, siis niin kuin pyydän anteeksi. Oli tosi huono laatikko. Pieni koppasia paskoja. Näitä välillä on, mutta niin kuin, onneksi näitä on tosi vähän. Että seuraavassa kopassa on taas sitten oikein kunnon matskua. Mutta kenties teitä nyt lohduttaa tämä supersäkki! Ai ai, ui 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 ui, no niin, kuulkaas, hei! Hyllyjen kätköstä tulee Death Warriors, kuoleman soturit! Hinta on ollut 80 markkaa. Ai, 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 Nordic Videon julkaisu. Eli kyseessä on italialainen post-holokaust, eli bombloitaatio-elokuva. Ja oikea elokuvan nimi on Exterminators of the Year 3000. Joo, tässähän on italialaista post-holokaust-elokuvaa kenties heikoimmillaan, kyllä. Eli tota noin, kyseessähän on varsin heikkotasoinen elokuva, missä on huonot musiikit, huonosti kuvattu ja tosi pienellä budjetilla tehty. Ainoa merkittävä innovaatio tässä on, että tässä ei, niin kuin, mitä tässä on, oliko se bensan sijasta tässä etsitään vettä tai jota? Joo, vesisäiliöitä hallitsevat onnistuvat hyvät raivaamaan tiesä säiliölle. Kiihkeä toimintafilmi, jonka karmaiseva jännitys ei hetkeksikään hellitä otetta katsojasta. Joo, mutta joo, ei. Tässä nyt ei ole kauhean erikoista sanottavaa, mutta paitsi se, että niin kuin, tämä on kyllä, siis tätä nykyään on kyllä perkeleen harvinainen kasetti, kuten niin kuin, oikeastaan useimmat Nordic Videon tämän ajan aikakauden julkaisut, mutta niin kuin, tätä en ole kyllä nähnyt kyllä niin kuin myynnissä vuosikausiin kyllä, ja viimeiskin se taisi olla, kun mä näin Huutonetissä, niin kyllä se taisi jollain 40 mennä, että voisi turvallisesti sanoa, että tästä voisi semmoisen 50 pulittaa sitten, jos todellakin haluaa omistaa kaikki Nordic Videon bombloitaatiot. Ja jos verrataan esimerkiksi muihin samankaltaisiin elokuviin, esimerkiksi New Barbariansiin tai 2019 After the Fall of New Yorkin tai Shannon Taistelijaan tai Texas V2 tonniseen, niin kyllä tämä on selkeästi näistä kaikista heikoin kyllä, että niin kuin että niin kuin elokuvana niin ei kyllä mitään kotio kirjoitettavaa, mutta se on sen verran kuitenkin merkittävä elokuva. Tämä löytyyhän se kyllä multa tota noin niin ehdottomasti taas Rexone tota noin Scream Factoryn Blu-ray -levynä. Joo. Tässähän lukee siis hienosti oikea nimi Exterminatorista 3000. Joo.
Hyvä julkaisu, ei mitään, ei kuhise kauheasti mitään ekstroja, mutta niin kuin kuitenkin niin kuin varmasti niin kuin tätä elokuvaa ei tulla ikinä enää näkeen missään paremmassa muodossa. Niin kuin olisin siitä melkein varma, koska niin kuin, ei mitenkään kauhean tunnettu elokuva, eikä kauhean hyvä, joten niin kuin, sitä on varmaan turha odottaa UHD-levyille. Yes sir. Ei mitään, hei, toivottavasti nautitte nyt tästä jaksosta, vaikka paska laatikko olikin, mutta niin kuin palataan taas sitten seuraavalla kerralla parempiin laatikoihin toivon mukaan. Ja tosiaan, toivottavasti ette nyt suuttunut tässä, kun puffasin tätä videospacea, mutta niin kuin toivoisin, että menette tutustuun siihen ja annatte mulle palautetta, että mitä siihen tarvittaisiin lisää. Ja siis kyseessähän siis saitte ei ole todellakaan valmis, vaan beta-asteella ja mä kehitän sitä koko ajan, joten kaikki palaute on tervetullutta kyllä ja tällä. Huomenna sitten nähdään tuffeissa ja pidetään hauskaa. Let's party!